videota liian silmiä haittaavaksi. Toivottavasti ei saa valittaa aurinkosta. Eli maaliskuu on täällä. Kalat on eläinradan ihan se perimmäinen viimeinen merkki. Ja mitä kauemmas me mennään sillä radalla, niin sitä hankalampaa tavallaan on ennustaa ja tutkia sitä kyseistä merkkiä astrologisesti. Joka tapauksessa nyt on käynnissä utuinen, lempeä ja maaginen kalojen kausi. Kalojen kausi on saapunut. Loihdit valon esiin ja kutsut käynnistämään kevään. Kalojen aikaa leimaa valovoimaisuus, kun päivät alkaa pidetä. Uneksi unelmoi ja rakasta. Syleile herkkää ja tunteellista puoltasi. Se tekee sinut voimakkaaksi, ei heikoksi. Kyyneleiltä ei vältytä tällä kalojen kaudella. Mutta aina ne kyyneleet ei ole sellaisia huonoja kyyneleitä, jotka on ajautunut jostain huonoista asioista. Tämä kalojen kausi on oivallinen hetki omaksua sellainen positiivinen elämän asenne, jonka myötä sun aurasta tulee säteilevä ja magneettinen. Mieti nyt sun haaveita ja unelmia, kun sä kirkastat ne sun omassa mielessäsi selkeäksi. Ne käy toteen pikemmin kuin osaat odottaakaan. Maaliskuussa on myös kevätpäivän tasaus ja siirrymme kesäaikaan tämän kuun lopulla. Siispä horoskooppimerkeilläkin on nyt kevättä rinnassa. Myrskyisen kauden jälkeen aurinko alkaa pilkistellä pilviveron takaa pikkuhiljaa ja me ryhdytään herättelemään meidän tuntosarvia. Asennoituminen ja valmistautuminen on nyt tärkeää, sillä kevät on useimmille kriittistä aikaa opiskelumielessä. Kun esimerkiksi yhteishaku alkaa, ylioppilaskirjoitukset lähestyy ja lukukausi kaikissa opintoasteissa ylipäätäänkin alkaa lähestyä loppupuolta. Samalla tässä kuun vaihteessa on edelleen käynnissä Merkuriuksen perääntyminen ja se kestää maaliskuun 10. päivään asti. Ja vaikka se aktiivisin osuus tavallaan on ohi, niin tämän ilmiön vaikutuksia on edelleen havaittavissa. Merkurius hallitsee tietoa ja kommunikaatiota ja tämän perääntymisen ajanjaksona on riskeinä esimerkiksi ongelmat teknologian kanssa ja vanhan suolan janottaminen Excel-tekstailuna. Ja samalla nämä Merkuriuksen perääntymiset antaa kuitenkin uusia mahdollisuuksia. Eli kyseessä ei ole pelkästään mikään huono tai pelottava asia. Instagramista löytyy hauskoja meemejä aiheesta, jos teitä kiinnostaa. 2020 vuonna tämä Merkuriuksen perääntyminen tapahtuu 3 kertaa. Ja nämä ajanjaksot on hyviä hetkiä pitää esimerkiksi somepalastaa. Mennäänpä tällä kertaa tällaisella opiskelukulmalla. Kysyin jo, teistä tuli hyvä idea. Oinas. Maalisku tarjoaa uusia sisäisen maailman tuulia sinulle. Luo itsellesi parhaat mahdolliset saatavilla olevat opiskelu- tai työskentelypuitteet. Sytytä kynttilöitä tunnelman luomiseksi. Pukeudu tosi mukavasti. Vae lämpöpeitto lämmittämään niskaasi, jos palelet. Kliininen opiskeluympäristö ei ole aina se kaikista motivoivin. Mieti, mikä sopii sinulle. Äläkä pelkää kokeilla uutta. Eikä kokeile opiskelun porkkanaksi sellaista opiskelukeskittymissovellusta, joka palkitsee sinut, kun oot keskittynyt tietyn ajan puolesta.
tehokkaasti, mutta kenties lyhyemmän aikaa. Sinulle jää aikaa tehdä kaikkia muuta ihanaa. On korkea aika aktivoitua kesätyön hausta. Käytä rohkeasti suhteita hyväksesi ja pidä mieli avoinna. Nyt useammalla elämän osa-alueella pätee mantra. Ole vastaanottavainen, äläkä pelkää sitoutumista. Oletko väärinymmärrysten mestari? Ihmissuhteissa tunteiden ilmaisemista terveellä tavalla kannattaa harjoitella. Muiden ihmisten kohteleminen reilusti on suotava asia. Härän onnenpäivä on 14. maaliskuuta. Kaksoset. Lennokkaat suunnitelmat ovat vaihtumassa loisteliaaseen suunnitelmallisuuteen. Muista tehdä yhteisaku ajoissa, jos haet opiskelemaan. Älä tyydy liian vähän. Välttelylle ei ole sijaa. Kaksonen, kun muutamme mielipiteemme, asiat muuttuvat. Voit tehdä listan sinulle itsellesi tärkeimmistä asioista. Listan ykkösenä kuuluisi olla sinun oma nimesi. Ole kiltti ja ystävällinen itsellesi. Sydämesi ansaitsee parasta ja samoin sinä. Kalojen kauden energian kääntöpuolena on vaara lipsua itse epäilyyn ja itse inhoon. Kun tiedostat tämän, sinun on helpompi välttää sitä. Empaattisuus on maaliskuun tärkeimpiä sanoja. Kaksosten onnenpäivä on 21.3. Rapu. Yksinäisempi ajanjakso on alkamassa, ja melankoliset fiilikset voivat vaikuttaa opiskeluun tai työntekoon. Yksin olemista voi kuitenkin olla ihan hyväkin harjoitella. Hae energiaa itsestäsi lähtöisin, ei muista ihmisistä riippuen. Kaiken A ja O on se, että tiedät itse, mihin olet valmis. Rapu, seuraa uusia alkuja rohkeasti, mutta aseta kuitenkin omat tarpeesi etusijalle. Älä ylitä rajojasi. Kunnioita omaa kehoasi ja kiitä mieltäsi kaikesta, mihin se pystyy. Kiitä itsellesi kaikesta, mihin pystyt. Rentoutuminen on tärkeää, mutta välillä työt on saatava yksinkertaisesti tehtyä. Ja koska tiedät sen itsekin, niin yritä saada flow takaisin päälle. Ravun onnenpäivä on 19.3. Minna Kantin tasa-arvon päivä. Leijona. Leijona, sinulla saattaa olla tapana aloittaa kinastelu, kun haluat vältellä vakavia keskustelun aiheita ja keskusteluja. Kirjoita tunteesi ylös. Yritä olla mahdollisimman avoin niistä tunteista, joita käyt kulloinkin läpi, etenkin jos niihin liittyy toisia ihmisiä. Tämä on avain muutokseen ja onneen. Tässä kuussa on luvassa paljon kivaa. Pieni kulttuurimatka naapurimaahan on ihana piristys kevään kynnyksellä. Voit yrittää valjastaa kalojen kauden spirituaalista energiaa omiin tarkoitusperiisi ja hyödyntää sitä tavoitteidesi saavuttamisessa. Jos et vielä tiedä, millainen oppija olet, niin perehdy nyt erilaisiin opiskelutekniikoihin. Sinua auttaa eteenpäin myös parhaiden opiskeluvinkkien kysyminen ystäviltä. Leijonan onnenpäivä on 22. maaliskuuta.
22.3. Neitsyt. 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 Nykytilanteesi antaa sinulle mahdollisuuden tarkastella sitä, mitä haluat. Tuuleta ajatuksiasi, jos perinteiset kaavat liittyen esimerkiksi kesätöihin ja työmyyränä olemiseen ahdistavat sinua ja sinulla on mahdollisuus ottaa aikaa itsellesi ja resursseja ottaa aikaa itsellesi tänä tulevana kautena, niin tee se. Joskus vyön kiristäminen on sen arvoista, että saa palautua ihan kaikessa rauhassa, vaikkakin vähän pidemmän kaavan mukaan. Neitsyt, palkitse itsesi onnistumisista ja jaksamisesta. Olipa kyseessä opiskelu tai joku muu työurakka. Kevään pikkulinnut visersivät, että et aina osaa huomata, kun joku flirttailee sinulle. Tai kun sinulle lähetellään signaaleja. Kaikki menee lopulta hyvin. Neitsyn onnenpäivä on 8.3. 8.3. kansainvälinen naisten päivä. Vaaka. Vaaka. Vaaka, vaaka, vaaka. Onko sinulla merkittävä koerutistus lähestymässä? Nyt merkitystään nostavat esiin oman elämän aikataulutus ja säännöllinen unirytmi. Kokeile Pomodoro-opiskelutekniikkaa tai kuuntele ASMR-videoita opiskelun taustalla. Hyvä keino aktivoida itseä tekemään välillä vähän epämiellyttävältäkin tuntuvia asioita on tehdä niitä ystävien kanssa yhdessä. Miltä kuulostaa yhteinen opiskelurinki tai lukupiiri? Itsensä epäily saa riittää ja sille ei nyt kannata antaa tilaa. Jos olet yhtä aikaa töissä, kun opiskelet tai pyrit opiskelemaan, niin mieti, mikä on sinulle tärkeintä. Liian monen lautasen pitäminen ilmassa yhtä aikaa. Lautasen tai pallon. Liian monen asian kanssa jonglööraaminen yhtä aikaa. Se voi johtaa katastrofiin. Joten mieti, vaako mikä on sinulle tärkeintä. Vaan onnenpäivä on 20.3. Skorpioni. Skorpioni. Skorppari, skorppari. Skorpioni, skorpioni. Suunnitelmiasi ravistellaan. Kalenterin hyödyntäminen auttaa selkeyttämään menojasi. Ja kalenterin koristeleminen ja täyttäminen voi olla kiva harrastus myös sen hyödyllisyyden lisäksi. Eräs henkilö saa savua nousemaan korvistasi tässä kuussa. Hän suututtaa sinut, mutta lepyt suhteellisen nopeasti. Ylireagoitko vai loukattiinko tunteitasi todella? Joka tapauksessa sinulla on oikeus omiin tunteisiisi. Saat ristiriitaisia signaaleja rakkausrintamalla. Tässä kuussa muutama henkilö esiintyy varsin tiuhaa tahtia unissasi. Mitä se merkitsee? Opiskelupäivän starttaamista voi boostata esimerkiksi suunnittelemalla itselleen ihanan aamiaisen. Ja se kannustaa sinua heräämään ja nousemaan aikaisin. Kokeile hyödyntää näitä aamuja tässä kuussa sellaisena omana tehokkaana aikana ja ihaile tuloksia. Skorpionin onnenpäivä on 5.3. 5.3. tulevalla viikolla. Jousimies. Jousimies, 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 jousimies. Työn ja hauskanpidon
vakavaa, kuten suuri ajattelija Anatude laulaa. Hankaluuksien jälkeen tärkeintä on ylösnouseminen ja matkan jatkaminen. Matkan jatkaminen, matkan jatkaminen. Matkan jatkaminen, matkan jatkaminen, matkan jatkaminen, matkan jatkaminen, matkan jatkaminen. Mitä viet mukanasi kokemastasi? Vapauta patoutuneet tunteet. Rakkaus toteutuu kauttasi. Sinä olet avain onneen. Olet avain oman onneesi. Olet avain rakkauteen. Kauris, laadi budjetti ja yritä pysyä siinä. Nyt ei ole hyvä hetki tuulailla. Kotia piristää tuore leikkokukkakimppu tai viherkasvi. Synnynnäinen tai itse valittu perhe toimii hyvänä voimavarana ja tukiverkkona, johon kannattaa tukeutua. Kaurin onnenpäivä on 1.3. 1.3. tänään. Vesimies, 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 vesimies. Tutki tunteitasi varovaisesti. Maalaa tunteesi konkreettisesti. Tai mielenmaisemallisesti. Kesätyöhaku voi olla stressaavaa, mutta vaivasi palkitaan kyllä. Valmistaudu huolella ja luota itseesi. Toinen silmäpari voi antaa uusia näkökulmia hakemuksen hiomiseen ja läheisten apua kannattaakin hyödyntää. Vesimiehellä on alkamassa kunnon tsemppikevät. Ole vastuullinen ja kanna vastuu toiminnastasi. Näytät rakkauttasi pienillä ja suurilla eleillä tässä kuussa. Onko uusien projektien aloittaminen keino harauttaa ajatuksesi jostain muusta, jostain sellaisesta, jota sinun kuuluisi todellisuudessa tehdä, johon sinun kuuluisi oikeastaan keskittyä? Pidä puhelinta toisessa huoneessa, kun keskityt esimerkiksi opiskeluun. To-do-listat ovat ystäviäsi tässä kuussa. Esimiehen onnenpäivä on 27. maaliskuuta. 27. Kalat. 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 Pyyhkäisee ylitsesi. Maaliskuusi on täynnä kommunikoivaa ja yhteisöllistä energiaa. Kerää ihmiset yhteen, esimerkiksi pelailemaan lautapelejä illalliselle tai tarotkorttiluentaan. Intuitiosi ei ole aina oikeassa, ikävä kyllä. Siispä älä usko tunteitasi ja ajatuksiasi, kun olet väsynyt tai kiihtyneessä tilassa. Jos mielentilasi on sen tyylinen, on parempi nukkua yön yli ennen suurten päätösten tekemistä. Kalat, saatat saada oivalluksia unissasi, varsinkin tässä kuussa. Yritä pitää stressitasot minimissä, vaikka kevään tärkeät päivämäärät saattavat mörköillä mielessäsi. Riittää, kun teet parhaasi ja olet itsemyötätuntoinen. Itsemyötätunto on todella tärkeä taito. Tässä kuussa saat viiä tiedostamattomien voimiesi olemassaolosta. Valitsetko pelon vai rakkauden? Valitsetko pelon vai rakkauden? Alat. Kalat, kalat. Minkä sä valitset? Kalojen onnenpäivä maaliskuussa on 11. maaliskuuta. 11.3. Nyt on käsitelty kaikki merkit jälleen kerran. Mulla olisi vielä
asiasta, niin jätä sille yläpeukku tai kommentoi, että mä tiedän. Oikein kauniita unia.